Moikka ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään mä näytän teille, miltä mun aamurutiini näyttää. Ja mä en aio nyt kertoa, miltä mä haluaisin, että se näyttää, vaan mulla oli koko viime viikon kamerat mukana ja mä kuvasin, että mitä mä ihan oikeesti tein joka aamu. Ennen kuin päästään maanantaihin ja ensimmäiseen aamuun, niin mä kerron, mitä mä viikonloppuisin teen, jotta siitä seuraavasta viikosta tulisi mahdollisimman hyvä. Mä käytän sunnuntaisin about 10 minuuttia edellisen viikon reflektointiin ja seuraavan viikon suunnitteluun. Mä kysyn itseltäni, että mitä mä tein hyvin viime viikolla ja mitä mä voisin parantaa seuraavalla viikolla. Sitten mä päätän seuraavalle viikolle 2 tavoitetta, mihin mä keskityn eniten. Tällä viikolla oli 1 projektinhallintakurssi ja sen lisäksi tämän aamurutiinit videon kuvaaminen joka päivä. 3. Mä kirjoitan kaikki mun seuraavan viikon deadlineit ulos, mitä pitää oikeasti saada tehtyä. Ja 4. Mä laitan kaikki tehtävät kalenteriin, milloin mä teen mitäkin. Sit nukkuu ja mennään maanantai-aamuun. Mä tein sunnuntai-illalla koululle yhden stipendihakemuksen ja sen takia pääsin nukkuun vasta 11 aikoihin, vaikka sunnuntai mä pyrin menee aikaisemmin sänkyyn. Illalla oli herätys 6.35, mutta nellikissa riahu aamuyöstä, niin nukkuminen oli aika levotonta ja mä heräilin lopullisesti vähän 6 jälkeen. Mulla ei ollut mikään kiire nousta ylös, niin mä luin kirjaa, kunnes kello oli 7. Samalla kun munakas valmistui, mä join vettä, sanoin Ellalle moikat ja pesin hampaat. Vaihdoin vaatteet, petasin sängyn ja pakkasin repun. 7:30 mä aloin syömään, samalla otin post-it-lapun esiin ja kirjoitin siihen aamupäivän 3 tärkein tehtävää. Kun mä olin syönyt, lisäsin vielä 2 hedelmää reppuun, laitoin ulkovaatteet päälle, kuulokkeet korville ja lähdin kävelemään kohti kirjastoa. Samalla kun kävelin, kuuntelin Kampenom Järntruunen eli GOT:n ensimmäistä kirjaa ruotsiksi. Olin tasan 8 kirjastolla, menin 5. kerrokseen, pistin kännykän pois. Syvälle reppuun, otin läppäri esiin ja otin post-it-lapun esiin ja kirjoitin siihen monelta tasan mä aloitin lukea. Täysin keskittynyt opiskelu tuin nyt aamupäivällä 1 tunti ja 40 minuuttia. Nyt mä kävelen sen reilun vartin luennolle kouluun ja tää on oikeastaan aika kerta kun mä katon tänään kännykkää tai otan sen lentokonetilasta pois. Tiistai-aamunakin Samperin kissa maukui ja herätti meidät. Mä nousin lopulta 6.30, laitoin treenikamat päälle, jotka mä olin eilen laittanut valmiiksi, pesin hampaat, join lasin vettä, sekoitin protskujuoma ja nappasin banaanin mukaan. 6.45 mä olin valmis, laitoin kirjan soimaan ja kävelin salille. Mä aloin treenaa vähän yli 7 ja tein intensiivisen 40 minuutin setin. Mulla on se etu, että saliota kirjastoa kestää se 3 minuuttia kävellä, niin 7:50 lopetin treenin, kävin nopeusuihkus, vaihan kamat ja kello on nyt 8:00. Mä nousin 5. kerrokseen, otin läppärin esille ja söin aamupalaksi tuore puuroa, jonka Ella oli eilen tehnyt valmiiksi jääkaappiin. Samoin mä kirjoitin post-it-lapulle päivän tärkeimmän tehtävän, joka oli tänään CSR-tenttiin 3 kappaleen lukeminen ja opiskelu. Mä aloitin hommat 8.11, kertasin vähän sanastoa Anki-appin avulla ja aloin lukea kirjaa. Ensimmäisen tauon mä otin 9.41, eli 1,5 tunnin lukemisen jälkeen. Tauolla mä yleensä käyn vessassa, täytän vesipullon, vähän jalottelen ja jumppailen. Mä käytän sitä päivän post-it-lappua myös siihen, että jos mulla tulee joku ajatus, joka jää pyöriin ja häiritsee, niin mä kirjoitan sen ylös ja näin mä saan sen pois mun ajatuksista. Esim. Ekan tunnin aikaan mulla tuli sellainen ajatus, että uudesta tube-videosta saisi myös hyvän IG-videon. Sen sijaan, että mä alkaisin miettiä sitä, niin mä kirjoitan sen lapulle ja voin sit illalla palata siihen ja miettiä enemmän, kuin on paremmin aikaa. Mä aloitin 10:50 toisen setin. Mun fokus oli vähän heikko ja ajatukset karkas taas. Sitten mä tein 10 minuutin meditaation. Sen mä pyrin tekemään joka aamupäivä, koska se rauhoittaa mieleen. Silloin keskittyminen on helpompaa. Tasan 11 mä aloitin aamupäivän vikan setin ja kirjoitin valmiiksi esseen siitä, mitä ero on Regelstyrningillä ja Värderingstyrningillä. Ja 11.20 mä aloin kirjoittaa käsikirjoitusta siitä, miltä mun aamun rutiinit oikein näytti tänään. Aamupäivän saldoksi tuli 2 tuntia ja 50 minuuttia enemmän tai vähemmän täysin keskittynyt opiskeluun. Hyvää huomenta. Keskiviikko on mun soovamoron, eli silloin mulle ei ole herätystä, vaan nukun niin pitkään kuin vaan on unta, jos on univelkaa, saa sitä vähän kirittyä. Ei tarvii aamuun mennä minnekään kiireellä. Tänään mä heräsin 7.15, sit me vähän kiennäytiin Ellankaa. Saanko mä sanoa? Kuuluu mun rutiineihin. Sit mä nousin ylös, join lasin vettä, laitoin munakkaan tulemaan.
pesin hampaat, kävin suihkussa. Samoin kun syötiin aamupalaa, merkkasin päiväkirjaa vähän valmiiksi tehtyjä tehtäviä. Ja nyt me juostaan sporaa. Ei oo tosias. Se oli ihan täysin. Me oltiin tässä, mä oon painanut nappia, sit se vaan kattoo ja lähtee menee. Mitäkään muut mä tein aamulla. Ei. Ainakin. Nyt tulee toinen spora. Ai mua, sekin tää. Päästiin sporaa, menin kirjaston 5. kerrokseen. Ja ennen kuin mä aloitin oikeet hommat, niin vähän fiilistelin mun videoa, jonka mä latasin tiistai-iltana. Lopulta yhtä yli 9 mä aloitin kirjoittaa mun kouluprojektia ja 11.20 mä olin valmis ja kirjoittanut 1300 sanaa. Mä huomaan, että silloin kun mä oon nukkunut pidempään, niin mä oon latautunut enkä tarvii välttämättä taukoja. Niin kävi just keskiviikkona. Siitä asti kun mä aloitin, mä tein keskittyneesti hommia lounastaukoon asti. Nellikissalla oli taas joku hätänä, se mauku yöllä. Sillä seurauksella, että lopulta 3.45 mä heräsin silleen oikein kunnon virkeänä. Yritin totta kai saada unta. Aloin kuuntelemaan kirjaa ja yritin vaipua uneen, mutta 5.30 mä nousin lopullisesti, pistin treenikamat päälle, pesin hampaat, tein aamupalaksi maitorahkaa ja lisukkeita. Ja nyt kello on 6.15 mä kävelen salille, joka aukeaa 6.30. Kun on käynyt intin ja tehnyt siellä tehtäviä paineen alla ilman hyviä yöunia, jopa ilman yhtään unta, niin se luo aika hyvän sellaisen vertailukohdan. Ja mä tiedän tasan tarkkaan, että kun mulla on tänään se pressis, niin mä pystyn suoriutumaan siitä aivan normaalisti, vaikka mä olisin ollut nukkumatta koko viime yön. Mulla oli siis torstain luvassa projektihallinta pressis enkuksi, ja se oli moneen vuoteen eka puhe englanniksi, joten vähän jännässä. Mä ajattelin, että mä teen ihan lyhyen ja kevyen treenin, mutta leikki alkoi lämpää jälkeen, treeni alkoi kunnolla kulkee. 7.30 mä kävin saunassa, jonka jälkeen pitkä ja kylmä suihku, joka todella herätteli. Kirjasto aukeaa 8, joten mulla olisi hyvin aikaa meditoida. Mä aloitin hommat 11.08 tekemään meidän PowerPoint-esityksen presikseen. Se oli valmis 9.30, jonka jälkeen mä söin aamupalaksi tuorepuuroa ja banaanin ja lähdin kävelemään kohti koulua. Musta tuntuu, että keskiverto-opiskelija valmistautuu tollaiseen vastaavaan presiksi ehkä 15 minuuttia. Jos kyseessä olisi suomen tai ruotsinkielinen presis, niin mäkin voisin tehdä niin. Mutta yleensä mä tykkään valmistautua puoli tuntia, ehkä tunnin, jotta se puhe menee mahdollisimman hyvin, koska mä haluan kehittyä myös puhujana. Englannin kieli on mulle eri asia, silloin mun on pakko valmistautua siihen hyvin, jotta mä pystyn puhumaan sen vapaasti. Ja mä haluan olla rento ja vapaa siellä lavalla tai luokan edessä. Sen takia eilen illalla mä kävin kävelyllä, puhuin tämän puheen about 10 kertaa läpi. Sitten mä illalle vielä esitin sen illalla muutama kerran. Silleen, että mä osaan sen käytännössä täydellisesti, koska mä tiedän, että siinä esiintymistilanteessa, vaikka olisi vaan vähän katsojia, niin aina tulee jotain muuttujia, ettei se mene ihan niin kuin oli suunniteltu. Ja niin kuin mä sanoin, niin suomeksi ja ruotsiksi on paljon helpompi freestylaa, mutta enkuks mä tarviin sen valmistautumiseen, nyt mä tein sen ja sen takia tää meni hyvin. Torstai-illan fudistreenit loppuvasta 9 jälkeen, joten kroppa kävi vielä myöhään ylikierroksiin. Mä nousin 6.20, Ella oli lähtenyt jo puoli tuntia aikaisemmin treenaa, joten laitoin kuulokkeista soimaan tällä kertaa Markus Aureliuksen mietteitä. Sekotin aamupalaksi mantelimaitoa ja protskujauhetta, pakkasin kammat ja lähin. Tulin eilen treeneistä autolla, niin lähin kanssa autolla ajoin sen skatalle ja otin sieltä sporan tiedekulmalle. Pääsin aloittaa treenin 7:15 ja lopettelin jo siinä 7:50. Aika makeet, että kello on vähän yli 8 ja täällä oikeesti paistaa aurinko. Se kyllä herättää ja tuo energiaa. Nyt vaan hommiin. Mä söin toiseksi aamupalaksi karjanpiirakkaa kinkku- ja juustotäytteelle ja luin Hesariin. Viime videoon mä sanoin, että mulla on joka viikko vähintään yksi päivä, kun mä en sovi mitään, vaan keskityn täysin yhteen omaan projektiin, yleensä videoon. Se on tällä viikolla perjantai, silloin mä tuun mun työpisteelle ja alan suunnittelemaan videoa, editoimaan tai kuvaamaan. Yleensä näin päivinä mun motivaatio ja työmoraali on niin kova, että mä teen keskittynyt duunia aamusta myöhään iltaa saakka. Tänään tuli otettua kuitenkin pari luovaa taukoa, yhdellä mä treenasin räppibändi Huovetin sanoja, pidetään suosio tää kohtaus äänettömään. Toinen tauko tuli, kun Iisakki sanoi, että jos haluat mun tekemään lounasta, niin tiskaa paistinpannu. Ja mähän tiskasin. No photo.
Siinä oli mun yhden viikon arkiaamut. Viikonloppuisin mä yritän nukkua pidempään, syön rauhassa aamupalaa ja yritän ottaa vaan iisisti ilman minkäänlaista suorittamista. Mä oon jo useamman vuoden tutkinut ja lukenut menestyneiden ihmisten aamurutiineja. Mä oon herännyt videoita, käynyt kylmässä suihkussa, kirjoittanut päiväkirjaa, meditoinut, syönyt aamuaterian, paastonnut, lukenut. Kaikkea mitä self-help-maailmasta löytyy. Löytämät kuitenkaan sitä yhtä oikeeta rutiinia, joka ratkaisisi kaikki maailman ongelmat ja saisi musta tällaisen superihmisen. Eikä sellaista tietenkään ole. Mutta se mikä yhdistää näiden henkilöiden rutiineja on se, että kukaan näistä ei heti herättyään ryntää reagoimaan muiden ihmisten toiveisiin ja ongelmiin, vaan ne ottaa ne aamun ensimmäiset tunnit itsellensä, oli se sitten treenaamista, lukemista tai meditointia. Ja siihen mäkin mun rutiinilla pyrin. Otetaan vielä kertauksena mun aamurutiinin palikat. 1. Aikainen herätys. 2. Laadukas aamupala. 3. Aikaa itselleni. Mä treenaan, luen, meditoin tai kirjoitan. 4. Aloitan hommat päivän tärkeimmästä tehtävästä noin 8:00. 5. En katso kännykkää ennen lounasta. Mä en myöskään kattonut sähköpostia tai somea. Sähköposti mä pyrin avaa iltapäivällä ja somen mahdollisesti illalla, jos edes silloinkaan. Siinä on tällä hetkellä mulle toimiva rutiini. Nyt jos sä haluat kehittää omia päiviäsi, niin mä suosittelen, että ota joku näistä kohdista ja testaa sitä muutaman viikon ajan sun elämääsi. Aina voi palaa takaisin, jos se ei tunnu hyvältä. Näillä mennään, siinä oli kaikki tällä viikolla. Me nähdään taas seuraavassa videossa. Moro! Kiitos, että katsoit videon. Inspisode on videosarja, jossa dokumentoi matkaani kohti unelmiani ja parasta versiota itsestäni. Nähdään seuraavassa videossa. Ja mitä ero on regelstyrningellä ja värderingstyrningellä? Siitä, mitä ero on regelstyrningellä ja värderingstyrningenillä? Regelstyrningillä ja värderingstyrningillä.